Hyvää maanantai-iltaa, arvoisat katselijat, ja taas jatketaan Resident Evil 2. Sen takia, minkä takia mä jatkan tätä, on koska tää on aika nopea peli, tän saa aika helposti alta pois. Ja tää on muistaakseni aika loppuvaiheessa, mä uskon, että mehän väärässä on. En ole meille mitään info mistään. Tosiaan en oo pelannut kertaakaan, mutta... No joo, otan tosta noin kuulit pois, katsotaanko meillä... Tää mitään. Sorry. Hyödykästä. Ei oo. Paitsi sitä vois heittää pois. No. Lähetään chillaamaan. Niin, mä saan vähän näitä pelejä pois listalta, mitä pitää tehdä. Okei, mulla on täällä. Mulla ei mitään hajua, mitä... Mikä toi? Huhhuh. Okei, no lähetään, onko tänne? Kai siellä mitään väliä on. Onpa teknistä, modernia. Ovetkin avautuvat automaattisesti. Paranoide. Tää ei yhtä tykkää tästä. Tää ei. Tuo musiikki on kauhea. Ha, mä joudun jollekin. No, fuse case. Okei. Onks tää muuta? Panoksia kenties. Mä kokeilet laittaa. No mullapa nyt sattuu olemaan. Mitähän tää tekee? Minkä takia tällainen alhainen lämpötila? Siis onks tää joku juttu? No, en tiiä. Okei. Main fuse. No nythän mä saan sen... siihen... Mikä se on se mun generaattori? Vai mikä? Miksi sitä kutsutaan? En tiedä. Täällä ei oo tosiaan mitään muuta. Panoksilta olis kyllä ollut tarvetta. Tää löytyy, täällä on jotain kanssa. Mitä? Ei niin mitään. Tää musiikki on tässä vaan kauhean aikas. Mitään muuta mua. Varmaan lähdetään pois täältä. Mm-hmm.
sähköt päälle. Superia. En tiedä kyllä, joku varmaan viisasta saada pistooli kädessä tasan 2 kutia jäljellä. Mutta hei, saadaanpahan nekin pois käytetyksi. No. Oh yeah. Jaa, mä luistelen. User registration. Temporary user registration for the culture experiment room. Username guest. Password none. Kestää 28 tuntia. Ei 24 tuntia, elämme ihan väärin. What the? Nyt on meitsin juhlanpäivät. In the instance that the lab itself becomes contaminated, the northernmost road currently used to transport materials to the farm. Kokeillaan sitä tätä. Pikkusen lähemmäksi jos mennään. Niin. Noin. 100% vielä. No, mikä siinä? Sataanko tää mitään muuta? Olisiko tossa jotain? Ei. Ai niin joo, hyvä muuten idea. Terve. Tässä pojat. Seuraava potilas. Meni muuten ohi vielä. Just got lucky. Tänne sieltä. Toista. Oi! Sori, kestävämpi. No niin, sitten otetaan. Quick save. Noin, saatiin kättyvän tuunattua. Tät löytyy. Tät löytyy haulikon panoksia, kyllä kiitos. Vielä vähän haulikon panoksia. Miksi ei ollut vielä? No, ei ollut vielä.